Torinnon käänlän mysteereitä suurin on kuitenkin se, että miten ruumis on voinut kadota liinojen sisältä. Siis on voitu todeta, että ruumis ei ole ehtinyt mädäntyä ja mätänemisprosessi ei ehtinyt tapahtua ja semmoinen tapahtuu alle 3 vuorokautta pitää olla aika ja ruumis on kadonnut alle 3 vuorokauden sisään sieltä. Kaikki selitysyritykset ja hypoteesit on vajavaisia. Nykyisin eniten kannatusta on saanut niin sanottu koronapurkausteoria, jossa pallosalamaa muistuttava käsittämättömän nopea dematerialisoimasta ruumiista lähtöisin oleva energiavirtaus jättää jäljet kankaaseen kaikilla sillä olevista objekteista. Paitsi että tämä Käärlinän kuvajainen negatiivissa näkyy selkeämpänä, niin se näyttää ikään kuin kelluvan se koko hahmo. Se ei siis ikään kuin rigor mortisissa makaa suoraan liinojen päällä, vaan ikään kuin on ilmassa. Ja lisäksi se näyttää niin kuin topografisen kartan, joka muistuttaa hologrammia. Tämä on erittäin ihmeellinen piirre myöskin. Kaikki väärennysteoriat ja muut on jo vuosia sitten osoittautunut kestämättömäksi. Ja siinä konferenssissa Robert A. Rocker kiteytti tämän Käärlinän merkityksen. Usein kysytään sitä, että mikä merkitys Käärlinällä on. Hän kiteytti mielestäni aika mallikkaasti tämän asian näin, että Torinnon Käärlinä on kuitti.